Se on ihan liikkumatta. Juu, saatte liikkua. Ja jos sekin lähtee. Joo. Se on kylän kingi. Se kattelee sieltä. Mikäs vähän kohti päin siitä, katsotaan lähtee, jos se liikkuu. Niin. Ei se kohti tu, pakoeläin se. Nyt sillä on häntä heilu. Tai voi mäkin tulla. Tässä on vaan se, että jos mä yritän ottaa kuvata.